Nuoria näytetään yleensä tietyllä tavalla, jossa sitten tulee semmoinen fiilis, että pitäisi olla tietyn muotoinen tai urheilullinen kroppa, mikä ei ole totta. Mä tahtoisin, että nuoria, niin kuin nuorten intiimisuhteita näytettäisiin monipuolisemmin, että kaikki voisi olla millaisia ne on ja kaikki kohdeltaisiin samanarvoisesti. Ja että kaikki voisi olla turvallisesti, on se sitten liittyen seksiin tai vaikka kumppanin kanssa yhteen muuttamiseen. Leffoista ja sarjoista saa tosi vääristyneen kuvan nuorten intiimeistä suhteista. Ne kuvataan tosi usein pelkästään seksin kautta, ja niin kuin se seksi määrittäisi sun sosiaalista asemaa. Ja muutenkin, siis murrosiästä saa ihan vääristyneen kuvan, kun 15-vuotiaita näyttelee parikymppiset. Intiimeen suhteiden kuuluisi olla normaali asia, ja ne voi kuulua nuoren elämään, jos nuori ne kokee. Moninaisuuskin on osa elämää ja olisi tosi mielenkiintoista kuulla oikeilta ihmisiltä niiden tarinoita esimerkiksi seksuaalivähemmistöön kuulumisesta. Koulussa terveystiedon tunneilla ja ihan muutenkin meille pitäisi opettaa siitä, että kuinka muodostaa semmoinen hyvä ja terveellinen parisuhde. Ei opet sinänsä ja muut näitä meidän suhteita sinänsä kritisoi ja suoraan ainakaan, mutta ne antaa niinku semmoisen kuvan, että jos me kokeillaan uusia asioita, niin sitten me joudutaan vaaraan. Mutta ei tämä niinku pidä paikkaansa edes. Ja samanlaista niinku juttua tulee myös elokuvista. Tämmöisiä vääristäviä kuvia. Ne jättää pois ne tosielämän asiat. Niinku koulunkäynnin ja meidän harrastukset ja kaikki muut meidän suhteiden ulkopuolisen elämän. Televisiossa, elokuvissa ja sosiaalisessa mediassa annetaan yleensä sellainen kuva seksistä ja seksuaalisuudesta, että se olisi jotenkin paras asia, mitä elämässä voi saada. Nuorten intiimit seksuaalisuudet sarjoissa ja leffoissa esitetään yleensä sellaisesta näkökulmasta, että ne eivät sisältäisi minkäänlaisia ongelmia tai virheitä. Jos nuorten seksuaalisuhteisiin suhtauduttaisiin realistisemmin, ei nuorille välttämättä tulisi niin paljon paineita siitä, mitä seksuaalisuuteen mahdollisesti saattaa liittyä. Mä olisin itse halunnut nuorempana kuulla enemmän siitä, miten kaikki nuoret ei todellakaan ole kokeneita. Monet elokuvat ja dokumentit saattaa usein asettaa tietynlaisia paineita liittyen seksiin ja seurusteluun, mutta olisi kuitenkin hyvä saavuttaa ensin semmoinen tietynlainen kypsyys ja pitää mielessä, että kaikki mitä sä näet netissä ei todellakaan pidä paikkansa. Ja sitten vaikka sun muut kaverit seurustelis jo, niin sulla itsellä ei ole mitään kiirettä näissä asioissa. Kannattaa aina muistaa, että hyvät kaverisuhteet rakentuu muunkin kuin vaan pelkästään romansseista juoroamisen ympärille. Monien nuorten käsitys seksistä voi olla tosi vääristynyt internetin takia, ja vanhemmille ei aina ole hirveän helppoa jutella nuorille seksistä ja intiimeistä ihmissuhteista, koska ne keskustelut voi käydä tosi noloiksi aika helposti. Terveystiedon opettajille ja vanhemmille erityisesti olisi tosi tärkeää puhua tosi avoimesti seksistä nuorille, koska ne asiat käy nuorten elämässä ajankohtaiseksi ennemmin tai myöhemmin. Mun mielestä meidän pitäisi pystyä puhumaan kunnolla kaikista seksuaalisista termeistä. Siis on aivan järjetöntä, että aikuiset yrittäisi jotenkin kieltää nuoria jotenkin puhumasta näistä asioista. Siis sehän voi esim. Johtaa semmoiseen, kun mä oon joskus itsekin yläasteella, ala-asteella ollut pihalla ja kavereiden kanssa mukavasti jutustellut. Ja sit siellä on tullut tämmöinen sana niin kuin kirkkovene tai nussia tai dildo. Ja mä oon ollut pihalla niin kuin lumiukko. Et niin kuin pitäisi olla aika paljon vähemmän paineita niin kuin nuorille puhua näistä asioista. Ja siis Ei siinä pitäisi olla mitään. Sun pitäisi ihan vapaasti saada puhua seksistä ja seurustelusta. Ja ei siinä pitäisi olla minkäännäköisiä paineita. Et sun pitää saada itse päättää, että milloin sä lähdet näihin asioihin. Ja milloin sä haluat aloittaa seurustelun vai haluatko aloittaa seurustelua ollenkaan. Kaikkia pitäisi kohdella tasa-arvoisesti, koska jos tasa-arvoa ei ole, niin silloin hyvä seksi, hyvät parisuhteet ja hyvä seksuaalisuus ei koskaan tule onnistumaan. Moikka. Mä huomaan tuolla ihan julkisesti ja muutenkin, että on tosi paljon niinku pareja, jotka nauttii toistensa kanssa olemisesta ja tykkää niinku siitä, mitä niillä on siinä meneillään.
Ja tämä on myös tämmöinen asia, mitä mä itsekin haluaisin enemmän kokea ja mitä mä haluaisin, että muutkin pääsis kokemaan. Semmoinen niin kuin, liittyy se sitten siihen parisuhteeseen tai vaikka seksiin tai muuten vaan siihen yhdessäoloon jonkun kanssa. Niin se on niin kuin mun mielestä tosi tärkeää, että se vastuu, mitä niillä kahdella henkilöllä siinä on siinä tilanteessa. Ja muutenkin se, miten ne täydentää toisiaan, mitä ne tuo toisilleen ja mitä tärkeää se on, että voi luottaa siihen toiseen ihmiseen. Se on semmoinen, mitä mä haluaisin oikeasti, että jokainen pääsisi kokemaan. Se olisi tosi tärkeää.